Jampolapsien kanssa, kumpi vie tän taistelu. Nyt loppuu kyllä Jampolapsi ja sieltä sataa muuten. Nyt on sitten turpakäräjät täällä ja nyt se menee, oi, kun Elisa dominoi. No hyvin pistää Tomi siitä, kolme äijää! Nurmihe käy laittamassa pommiplänin kiinni. Oh! Herran jumala, mikä laukaus! Mutta nyt tuli voima Mika, voi herran jestas, mitä tää kaveri on tehnyt tälleen pikkulauantaina. Mutta sen jälkeen kuitenkin Jampo kuittaa hänet takaisin. Verde saa sitä kuitenkin Jamposta helpoja Nurmia, ja siihen ihan ansaittu passi. Oho, Verde, älö, Verde on vähän huolissaan tosta selästä, mutta... Verde! Onko tulivoima Miikka vetänyt jokaisen... Oi voi, nuorella hosujalla ei kestänyt sipuli. Mutta siellä Nurmihe toimii silkkitukka oikein hulmua. Ottaa 4 tappoa! Saa sitä varmaan aika... Juu, kyllä, siitä Verde. Loistava peliluku. Verde tulee kohta nappaamaan vielä toisen tapon tästä, kun Satti nousee vähän korkeammalle. Siitä kyllä tulee kaunilla moonwalkilla siinä oikein rytmissä. Yllätetään, pidetään kaverin varpaillaan aivan täysin. Verde muuten 3 paunaa tähän. Oisko S? 4. 5. Vana 8 D. Toi on se kaveri, joka pystyy kyllä efektien puolesta pyörittää peliä ihan niin kuin se haluaa. Toripana. Vana on kuitenkin saanut Galilin mitä Nurmihe ampuu jostain syystä Verden. Hänellä ei kestänyt pää. Onko Likantsan S? Sori Likantsa, tää oli täysin mu. Tulivoima Miikka, jatkaako siihen missä viime runnilla jäi, mutta riittääkö parit? Riittää helposti.